Hyvää huomenta ja lämpimästi tervetuloa tähän meidän keskusteluhetkeen. Otetaan mukava asento ja kahvit esille, jos ei vielä ole niitä kaivettu. Mä olen Meri Remes, maaseutunuorten asiamies maa- ja metsätaloustuottajien keskusliitosta MTK:sta. MTK on ollut 10 vuotta mukana Eurooppa-foorumin järjestelyissä tavalla tai toisella. Ja ehkä olisi voinut olla semmoinen houkutus ottaa tässä esille semmoinen historiakavalkaadi ja kaivaa kaikkein parhaat keskustelut sieltä ja jatkaa ja syventää niitä. Mutta tänään onkin päätetty tehdä jotain muuta. Meillä on Euroopassa parhaillaan nuorten teemavuosi. Oletteko kuullut? Ei. No nyt kuulette. Ollaan omalta osaltamme juhlimassa siis sitä täälläkin tänään. Ja ehkä jos me ajatellaan sitä meidän 10-vuotista historiaa tämän tilaisuuden järjestämisessä, niin siitä poiketen mä ajattelen, että tänään me puhutaan poikkeuksellisen vähän politiikkaa. Saa nähdä, mihinkä meidän keskustelu meidät lopulta johdattaa. Mutta ajattelen, että tämän päivän kupletin juoni syntyy oikeastaan siitä, että me puhutaan nuorten odotuksesta, yrittäjyydestä, identiteetistä, puhutaan haaveista, peloista. Ja sitten vähän siitä, että miten nämä nuorten odotukset kohtaa teidän arkea ja todellisuutta. Ja sieltä me toivottavasti päästään vähän syvemmälle niihin perimmäisiin kysymyksiin, joita meidän pitäisi ratkaista, jotta me saadaan jatkajia meidän yrityksille ja ehkä jonkinlaista ihan uudenlaistakin yrittäjyyskulttuuria luotua meille kaikille. Eli tänään puhutaan siitä, että miten syntyy kipinä yrittäjyydestä, tai yrittäjyyteen tietyllä lailla, ja miten nuorten haaveet ja mielikuvat kohtaa yrittäjän todellisuutta. Mutta jotta me ei puhuttaisi pelkästään tutkimustulosten kautta asioista, niin meillä pitää olla jotain, mihinkä me peilataan sitä todellisuutta. Ja meillä on täällä tänään Henriikka Konki, Varsinais-Suomen nuorten yrittäjien tiimin puheenjohtaja. Mä haluaisin nähdä, kuinka tämä tiivistetään kortille. Sitten meillä on täällä Tero Sarkala, Varsinais-Suomen MTK:n johtokunnan jäsen. Ja sitten meillä on Christopher Ingo, Svenska Lantbruksproducenternas Centralförbundin maatalouspolitiikan asiantuntija. Ja tehtävän kuvaan kuuluu myös nuoret tuottajat. Ja heidän kanssaan me päästään kohta keskustelemaan siitä, että mitä yrittäjyys oikeastaan arjessa tarkoittaa. Suomessa meillä on tyypillisesti, kun me tavataan uusia ihmisiä, niin me halutaan sijoittaa ne kahden asian kautta. Me halutaan tietää, että mistä ne on kotoisin, ja me halutaan tietää, että mitä ne tekee. Muuten ei ehkä sitten kauheasti vielä siinä vaiheessa kiinnostaa. Toivottavasti myöhemmin päästään myös siihen, kuinka ihania ihmisiä ne on. Mutta mitä te vastaatte, kun teiltä kysytään, että mitä te teette työksenne? Ole hyvä, jos Henriikka vaikka täältä rivosta aloittaa. Joo, eli Henriikka Konki, joogaa ja retriittejä on mun yrityksen nimi. Ja mä tosiaan opetan joogaa täällä Turussa paikallisesti eri studioilla ja järjestän kursseja ja myös järjestän joogaretriittejä. Ja vähän avasinkin tässä jo äsken Terolle, että mikä se retriitti on, niin se on tämmöinen joogaretki, eli mennään johonkin kohteeseen, ja jossa joogataan ja mahdollisesti yhdistetään se johonkin muuhun hyvinvoinnin elementtiin. Tai opastettu kierros, esimerkiksi Seilin saaressa on ollut semmoinen yksi tärkeä osa sitä retriittiä. Eli parhaani teen, että muillakin olisi hyvä olla oman kehonsa ja mielen kanssa tässä joskus hieman ahdistavassakin arjessa, mitä me saadaan elää täällä maapallolla. Kiitos. Lämpimästi tervetuloa tuomaan meille hyvinvointia tähän lähiympäristöön ainakin. Kerro vielä lyhyesti siitä, että mitä te teette nuorten yrittäjien tiimin osalta täällä Varsinais-Suomen alueella? Joo. Eli me kootaan yhteen nuoria yrittäjiä, tuodaan yhteen eri tapahtumien kautta. Ja se oma intohimo tässäkin sinne tapahtumien puolelle menee. Eli järjestetään mielestäni matalan kynnyksen tapahtumia niille, jotka kaipaa sellaista yhteisöä ympärilleen. Eli yksin yrittäjät, pienyrittäjät, ollaan joskus aika yksinäisiä siinä, mitä tehdään, ja kaivataan sitä vertaistukea sitten kuitenkin, ja kaivataan niitä pikkujouluja ja sellaisia asioita, mitä ei ilman työyhteisöä pääse kokemaan. Niin tapahtumia järjestämme, ja
ja puhutaan niistä yrittäjyyden ja elämän kriiseistäkin siellä näissä tapahtumissa. Mahtavaa vertaistukea. Sitten meillä on Tero Saarakalla. Kerroks sä vähän, mitä sä vastaat ihmisille, kun ne kysyy sulta, että mitä sä teet? Tai ehkä muut uutelee toisen kolmannen kautta, koska suoraanhan ei kysytä. Joo, moi vaan kaikille. Mä oon tosiaan Tero Saarakalla ja lietolainen vielä jonkun mittarin mukaan nuori yrittäjä, vaikka mittarissa on kohta 33 vuotta. Ja mä viljelen sipulia Liedossa ja sen tiimoilla tavallaan sitten se mun arki ja elämä pyörii sen tilan johtamiseen ja organisoimisen kautta. Meillä sipulit on niin kuin lähellä sydäntä ja niitä toimitetaan lähialueen Turun seudun kauppoihin ja lähialueen tukkuihin ja sitä kautta sitten koitetaan saada niin sanotusti turvattua oma rahallinen tilanne niin, että laskut saa maksettua ja pystyy sitä arkeakin pyörittämään. Näin niin kuin pähkinänkuoressa, että mitä minä teen, niin teen paljon kaikkea ja en yhtään mitään, välillä tuntuu siltä. Jos pitää täyttää lomakkeeseen kohti ammatti, niin mikä on se nimike, jota käytät itsestäsi? No kai mä Maa-Jussi sitten olen, mutta se on vähän riippuu, että ketä sen lomakkeen niin kuin lukee, että sinne sitten, onko se sitten yrittäjä vai maanviljelijä vai mikä milloinkin. Okei. Ja sitten meillä on Christopher Inko. Mitä sinä vastaat tähän kysymykseen? Kiitos kysymyksestä. Moron, hyvää huomenta kaikille. Kuten Meri sanoi, niin maatalouspolitiikka on mun aihe ja mun ammatti juuri nyt, ja siihen ehkä en ymmärrä, miksi istun täällä, jos tarkoitus oli, että emme puhutaan politiikasta, mutta varmasti löytyy jotain muustakin. Olen lammastuottaja ja luomuviljelijä Mustasaarelta tradenomi-ammattina ja löytyy aika pitkä poliittinen tausta CV:llä, niin maatalous ja politiikka, se on mitä teen. Kiitos. Meillä on täällä siis joogayrittäjä, Maa-Jussi, itse sanoit. Ja sitten meillä on, en muista ihan tarkkaan, että mikä se sun sana oli, että tuli politiikka ja kaikkea mahdollista, mutta ehkä osa-aikainen yrittäjä tai päätoiminen tai miten se kuvaillaan. Kyllä päätoiminen, vaikka teen muutakin. Mutta. Aika riittää ihan kaikkeen. Sitten päätoimiseen tulee molemmilla puolilla sitten. Jos mennään sitten vähän syvemmälle siihen, että mitä se yrittäjyys tarkoittaa teidän arjessa. Jokainen teistä on kuitenkin yrittäjä ihan selkeästi. Teillä on myös historiaa ajasta ennen sitä. Palkansaajina on ollut, sä olet edelleen palkansaajana, ehkä mahdollisesti kokonaan tulemassa yrittäjänä. Niin mitä arjesta voi sanoa jääneen pois tai tulee lisää siinä kohtaa, kun teistä on tullut identiteetiltä ne yrittäjiä? Miten vertaisitte niin kuin aikaa palkansaajana vaikka nyt? Ehkä erityisesti aloitetaan täältä Henriikasta. No mä saan olla tosi luova ja tehdä tosi kivoja juttuja ja tuntuu etuoikeutetelta sanoa näin. Eli vähän niin kuin lähden miettimään siitä, että mihin olisi kiva mennä vaikka kavereiden kanssa niin kuin viettää viikonloppua ja mikä olisi sellainen mielenkiintoinen kohde niin kuin retriittejä miettien ja toisaalta, että mikä se tapa liikkua on, niin esimerkiksi on tulossa Lempäälän luontaiskylpylään tämmöinen jooga- tai hyvinvointiretriitti, missä hoidetaan itseämme erilaisiin tosi perinteisiin hoidoin ja sitten vietetään aikaa yhdessä ja joogataan. Eli luovuus on se juttu verrattuna siihen, mitä oli aikaisemmassa elämässä palkansaajana. Uskallanko mä tämän vastauksen jälkeen kysyä, että mitä yrittäjyys on tuonut teidän arkeenne verrattuna aiempaan elämään? Pystyn kyllä vastaamaan jonkin verran, että se on kyllä lisännyt joustavuus samalla, kun se totta kai tekee kaikki muut kuin lisää joustavuus. Varsinkin niin kuin eläimillä niin voi olla niin, että on kaudet, kuukaudet, viikot, päivät, yöt, kun sulla ei ole mitään mahdollisuus olla muualla. Mutta sitten pystyt itse suunnitellakin. Ja vuoden ympäri voi olla kausia, kun sulla on
aika hyvä joustavuus omaan arkeen, niin se vapaus on itse asiassa aika iso samalla, kun se voi olla tosi pieni. Joo. Mites Tero ajattelet tästä, että kun kyseessä on teillä ehkä perheyritys, jota on päässyt jatkamaan, onko arki eronnut siitä sun omista odotuksista, kun sä oot syppänyt itse yrittäjän asemaan? On ihan varmasti niin kuin, kun on aloittanut sen yrittäjäpolun, niin sitten vasta on niin kuin alkanut tulee niitä tai realisoitunut ne haasteet ja mitä ei ehkä sitten ole niin kuin osannut ymmärtää, että mitä kaikkea siinä sitten tulee mukana. Mutta mitä tässä Christopher aikaisemmin puhui, niin mä allekirjoitan ihan täysin sen, että niin kuin samaan aikaan niin kuin tosi joustavaa ja sitten tosi sitovaa, että mun olisi niin kuin tosi vaikea kuvitella, että menisin töihin 8-4, että semmoinen vähän ahdistaisi, että pitäisi niin kuin oikeasti olla niin kuin töissä tiettynä aikana. Ja sitten se on toisaalta tosi absurdi ajatus, koska sitten niin kuin olen itse yrittäjänä edelleenkin, niin talvisaikaan noin 8-4 teen töitä, mutta se, että kun sen tekee itselle, niin sitten se jotenkin se mahdollisuus siihen, että sit jos täytyy lähteä käymään hammaslääkärissä 10:30, niin sitten sinne pääsee lähteä. Ja mikä niin kuin ehkä on, no mulle ei ole kuin jotain pieniä työkokemuksia ennen kuin aloin yrittämään, mutta se, että toisaalta sitten se jatkuva tai tasainen palkan saaminen on myös semmoinen aika iso plussa, mikä siellä puolella sitten on. Ja sitten taas tämä maatalouden ehkä ainakin meillä kausiluontoinen tulon saaminen osittain, niin luo sitten semmoista pientä stressiä ajoittain. Kiitos. Kukaan ei maininnut sanaa tulotaso näissä vastauksissa. 2011, kun on selvitelty, ja tässä vähän erilaisia selvityksiä tehty tästä aiheesta, mutta näissä vanhemmissa selvityksissä nousee mahdollisuus hyvään tulotasoon. Jos nyt katsotaan nuorten asenteita ja minkä takia lähdetään harkitsemaan yrittäjyyttä, vai mikä on niin kuin vetovoimatekijät, niin oikeastaan niin kuin ne samat asiat, mitä te tässä nostitte esiin, silloin itsenäisyys, vapaus, työn tekeminen itselle, on ne asiat, jotka itse asiassa nostaa päätään hyvin selkeästi, joka näyttäytyy semmoisina asioina, jonka takia voisi ajatella lähtemänsä yrittäjäksi. Mutta jos me ajatellaan tässä myöskin sitä, että puhuttiin, että okei, että pääsee hammaslääkäriin silloin, kun haluaa, se on ihan kiva juttu varmasti kaikille, ja saa itse määrätä oman työn ajatuksesta, niin onko jotain, mitä voisi tehdä vielä tai ajatella sen niin kuin ympäriltä, että sitä itsenäisyyttä, vapautta ja mahdollisuutta olla oman itsensä pomo aidosti pystyisi tekemään lisää. Jos me ajatellaan vaikka sitä, että tämä on niin kuin se, mitä me halutaan. Meidän nuoret, jotka miettii sitä, että he haluaa ruveta yrittäjiksi, ne haluaa vapautta, työn tekemistä itselle, itsenäisyyttä. Mitkä, jos te vertaatte teidän omaa arkea ja tätä ideaalia, niin onko siellä sellaisia elementtejä, jotka ei istu siihen ideaaliin? No, jos saan aloittaa, niin varmaan, niin kuin mitä omalta kohdalta sitä ajattelee, niin siinä on niin kuin tässä omassa yrittäjäurassa on just ne, että niin kuin saa tehdä itselle ja vapaudet ja näin, mutta sitten siinä on toisaalta vahvasti myös se vastuu siitä sitten, että sitä ei pääse karkuun myöskään sitä niin kuin, että jotkut asiat vaan täytyy sitten tehdä yrittäjänä ja sitten toisaalta myös se, että sit se tietyn tavan tukiverkon luominen siihen ympärille ja jos sen saa tehtyä semmoiseksi, että se tukee sitten kaikkea muuta toimintaa mahdollisimman hyvin, niin sitten se on semmoinen iso plussa, mikä sitten on tärkeää. Tämä olet tosi lähellä sitä, mitä tutkimukset sanoo tästä samasta asiasta. Eli yrittäjyydessä pelätään eniten taloudellista riskiä, yllätys, velkaantumista ja epäonnistumista. Se on niin kuin iso osa siitä, että minkä takia meillä 25% näistä nuorista vastaajista sanoo, että he ei voi mitenkään edes harkita yrittäjyyden uraan epäonnistumisen hallinnan menettämisen pelko. Ja nähän on kaksina ristiriitaisia ajatuksia, että vetovoimatekijät on siellä niin kuin itsenäisyyden puolella ja niin kuin kaiken hallinnan tunteessa. Vastaluontotyöntämästä on kaikki siellä äärimmäisessä vastapäässä, eli säännölliset tulot puuttuu. Mahdollisesti. Meillä on aikapuloa, kiirettä, työssä jaksamisen haasteita, kaikkea mitä siihen aikaan. Ja aika iso osa näistä peloista leimaa yksinäisyys ja hallinnan puute.
epäonnistumisen pelko. Onko meillä liian kova kynnys yrittäjyyteen, jos me lähdetään siitä, että epäonnistumisen pelko on se ensimmäinen asia? Onko meidän yrittäjyys liian kovalla tasolla tietyllä lailla? Onko meillä joku ideaali yrittäjyydestä, joka johtaa siihen, että me pelätään ryhtymistä yrittäjäksi? Onko se kynnys liian suuri? Pitäisikö meillä olla joku pienempi yrittäjyyden muoto tai pienemmän kynnyksen tekemisen paikka? Mä ajattelin itse asiassa, että Henrikka, kerrotko sä vähän omista kokemuksista matkalla yrittäjyyteen tähän? Joo. Mä itse asiassa ajattelen, että siitä on ollut oikein hyvä tausta mulle yrittäjyyteen, että mä oon ollut au pairina muun muassa 2 vuotta, asuin Philadelphiassa ja opin siihen hyvin vähän tuloiseen elämään sitä kautta, joka sitten on tavallaan auttanut ponnistamaan siihen, että tuossa koronan alkaessa, kun oli tarkoitus lähteä Portugaliin jooga- ja surfiretriittikeskukseen töihin, niin palasinkin sitten Lontoosta tänne Suomeen ja rupesin siinä koronan keskellä kaikki joogastudiot kiinni, ihmiset pelkästään siellä onlineissa, niin rakentamaan sitä omaa joogauraani, ja se alkoi kevyt yrittäjyydestä. Ja oma tilanne oli siitä hyvä, että oli säästöjä ja pystyin myöskin siellä oma yhteisötuki vahvasti sitä perheen ja muuten, että niin kuin sain asua perheeni luona. Ja sitten kevyt yrittäjyyden kautta sitten oli ensin yhteisyrittäjyys, eli osakeyhtiö yhden ystävän kanssa, jonka jälkeen sitten olen nyt yksin yrittäjänä, toiminimi yrittäjänä. Mutta se on ollut sellainen hyvin kokeileva ja tunnusteleva, vähän niin kuin oma seikkailunsa. Ja koen taas, että kyllä on jotenkin, mitä mä sanoisin, että ne, tilanne on sallinut sen, että voin kokeilla ja tunnustella ja epäonnistuakin siinä, mitä teen. Et siellä on ollut myös se online-joogan tekeminen. Esimerkiksi mä koen, että siinä epäonnistuttiin, mutta siitä viisastuttiin ihan hirveästi. Ymmärrän sen epäonnistumisen pelon vahvasti ja myöskin pystyn samaistumaan tähän, mitä sanoit, koska 24-vuotiaana mä tapasin Suomessa ensimmäisen kerran yrittäjän, joka oli fiiliksissä yrittäjyydestä. Eli siinä meni aika pitkään mun elämää ja se alkoi pikkuhiljaa muuttaa sit sitä omaa mielikuvaa yrittäjyydestä. Teillä on ollut selvästi perheen sisällä mielikuva yrittäjyydestä ja siirretty tänne perinteinen yritys. Onko teillä muita yrittäjyyden esikuvia tai muita, joita te ottaa mallina? Ensinnäkin vastataan ensin kysymykseen siihen, että saatteko te epäonnistua yrittäjinä? Kyllä, jos sanoisin näin, niin kyllä maanviljelijillä on isot mahdollisuudet epäonnistua, jos sanotaan näin, koska on niin paljon pienistä asiasta kiinni koko aikaa. Ja olen ihan varma, että joka ikinen maanviljelijä Suomessa epäonnistuu jonkin verran joka vuonna. Ja sitten onnistuu ja menestää joka vuonna. Mutta on se kyllä aika iso ero, jos vertailee esimerkiksi tämä Henrikan mahtava joogayritys, kun varmasti se sisältyy niin kuin yhdellä paikalla ja voi siirtää toisella paikaan ja niin poispäin. Mutta maatilat Suomessa on yleisesti semmoisia, jotka ovat kulkeneet sukupolvesta sukupolveen satoja vuonna voi olla. Ja kyllä se kynnys sitten epäonnistua on, niin kuin, on se iso. Ja ajattelen ehkä, että meillä on semmoinen tarve ja vaatimus meille nuorelle ja tuleviin sukupolvelle vielä vähän parantaa tämä meidän juuri yrittäjyys. Koska tämä vanha perinne, että pelkästään viljelet tai hoidat eläimet, niin se ei onnistu enää niin kuin tällä maailmassa. Kyllä maanviljelijätkin pitää parantaa niiden yrittäjyys. Me tarvitaan siis jonkinlainen perinteen ja tällaisen luovan yrittäjyyden hybridimalli. Tero, koet sä, että sulla on arjessa mahdollisuuksia luovuuteen? Joo ja ei. Varmaan riippuu vähän, miten se luovuus sitten määritellään. että niin kuin toisaalta se on sitten niin kuin hyvin arkisten askareiden pyörittämistä, mutta sitten joskus saattaa tulla jotain aha-elämyksiä tai semmoisia, niin kuin, että niin kuin se ehkä työympäristö itsessään ei ole kauhean luovaa, mutta
sitten se, että miten sä saat sinne sitä luovuutta, niin se on ehkä se juttu, että se ei niin kuin, se täytyy niin kuin vähän sitten tehdä se luovuus sinne itse. Sitten sä kysyit jotain niistä epäonnistumisista, niin jos siihen nopeasti kommentoisin, niin ihan varmasti yrittäjät epäonnistuu ja toisaalta kuuluukin epäonnistuu joskus ja se on ihan ok. Kyllä silti harmittaa tosi paljon. Ja niin sanotusti se ei niinku poista sitä, että niinku siitä ei voisi oppia, mutta se, että sitten ehkä mikä tekee sen eron hyvän ja huono yrittäjällä on se, että niinku sit oppii sen ja ei tee sitä virhettä uudestaan sitten enää. Jos te ajattelette teidän omaa yrittäjyyspolkua, Enrikalla oli tämmöinen monipolveileva ja seikkailuretki kohti yrittäjyyttä ja ehkä vähän semmoiset selkeimmät polut teillä ollut tässä yrittäjyyden, niin mitä te ajattelette, että ensinnäkin, että jos teillä ei olisi teidän nykyistä yritystä, olisitteko te silti yrittäjiä? Luultavasti ei. Mm. Ei juuri nyt. Niin, palkansaajana siellä tullaan vahvasti sisään tähän yrittäjyyskulttuuriin. Entäs Tero, voisitko kuvitella, että olisit yrittäjänä, jos ei olisi nykyistä yritystä? Mä pystyn näkemään kyllä monennäköisiä skenaarioita, että jos ei olisi tässä yrittäjänä. Että niin kuin sanottu, niin tässä on niin kuin yrittäjyydessä ja sitten palkansaajan niin kuin niissä on kummassakin tosi hyvät ja tosi huonot puolet mun mielestä. Että en niin kuin osaa laittaa sitä asiaa ihan niin mustavalkoiseksi. Ehkä me semmoista maailmaa haetaankin, jossa se asia ei olisi niin mustavalkoinen, että olisi joko tai. Entäs Henriikka? No ihan varmasti olisin yrittäjä ja jotain tekisin jossain, mutta en tiedä mitä. Mä oon restonomiopinnot tehnyt aikoinaan ja meillä oli tosi yrittäjyyspositiivinen se ympäristö tietyllä tapaa. Ja silloin jo ajattelin, kävin yrittäjän starttikurssit ja muut ja etsin vaan sitä, että mitä mä haluan yrittää. Pitäisikö meidän vähän huolestua siitä, että tämmöinen vahva yrittäjyyskasvatustausta ja 24-vuotiaana ensimmäisen kerran, kun se oli, kun joku tuli vastaan, jonka mielestä yrittäjyys oli mahtavaa. Ehkä vähän semmoinen huolestuttava viesti keskimäärin siitä, että miten me ajatellaan ja puhutaan yrittäjyydestä. Ja sitten ehkä peijastelee vähän sitä epäonnistumisen ja taloudellisen riskin pelkoa, mikä siellä takana on. Mitä te ajattelette, että te voisitte itse tehdä yrittäjinä sen eteen, että meidän kaipaamamme nuoret uskaltaisivat lähteä yrittäjiksi? Jos vastaan niin kuin kollegana, niin tämä tukiverkosto, kun nosti esille, niin se on erittäin tärkeä. Ja minä ainakin yritän olla näin nuorille tuleville kollegoille, että haluan olla mukana niiden piirissä tukiverkostona siinä muodolla, kun minä pystyn, ja sitä mä toivotaan, että kaikki muut yrittäjät pystyisi niin kuin auttaa ja avustaa joku uusi, tai ei edes ole pakko olla uusi ja nuori yrittäjä, mutta niin, että tuetaan toisiamme. Ja uskon kyllä, että paljon tällaista tehdään. No, mitä te ajattelette? Haluaisi Tero vastata tähän näin? No, mulla on ehkä pari sellaista konkreettista ideaa, miten niin kuin saataisiin nuoria yrittäjiä enemmän Suomeen, niin meillä on ehkä vähän semmoinen ikävä ilmapiiri Suomessa yrittäjyyttä kohtaan mun mielestä, että jos sä menestyt yrittäjänä, niin sitten sinua kadehditaan ja sitten toisaalta jos et sä, tai toisessa vaakupissa semmoinen yrittäjä, joka tekee niskalimassa työtä ja on ehkä vähän alkoholisoitunut ja niin kun ei ole mitään muuta niin kun elämää kuin se yritys, niin sitten se on sellaista hyväksyttävää, että niin kun se, että meidän pitäisi saada niin kun sitä ilmapiiriä ihan yleisesti paremmaksi sen yrittäjän näkökulmasta, että se olisi niin kun suotavaa, että se on ihan ok, että sä voit yrittäjänä vaikka 20 viikkotunnin jälkeen tienata 6000 euroa kuukaudessa ja sitten sun ei tarvitse tuntea siitä huonoa omaa tuntoa. Tyyppistä. Onko meillä tällaista, niin kuin, puuttuuko meiltä terveen kateuden ympäristö? Tarkoitan sillä sitä, että eikö sen pitäisi olla mahtava juttu, että meillä on menestyviä yrittäjiä, joita me voidaan terveesti kadehtia ja katsella, että tässä on jätkä tai nuori yrittäjänainen, joka vetelee niin kuin ihan omaa polkua ja me, vitsi kun mä osaisin tehdä edes puolet noin hyvin tämän asian ja sitten kannustetaan ja viedään eteenpäin sen sijaan, että
kadehditaan niin kuin tavallaan väärällä tavalla sitä tekemistä? No meillä ehkä suomalaisessa kulttuurissa on ne puheenaiheet on niin kuin huono sää ja sitten, että mitä naapuri tekee tai mitä niin kuin muut tekee. Niin sitten ehkä meillä on vähän semmoinen huono kateuden kulttuuri, että ei osata olla iloisia toisen menestymisen puolesta, mutta osataan olla iloisia siitä, jos toisella menee huonosti. Ja se on tosi kurja juttu, en pidä siitä. Ja mä itse asiassa, kun pohditaan tätä, että minkälaista yrittäjyyskuvaa me luodaan. Ihan niin kuin Tero tuossa aikaisemmin sanokin, että meillä on siellä se niskalimassa töitä tekevä tai se suuri sankari. Onko meidän tarinat, kertomukset ylipäätänsä aika hurjia, mitä me kerrotaan ja näytetään ulospäin. Että jos me pystyttäisiin saamaan siitä vähän normaalimpaa, vähän kadehdittavampaa, vähän mukavampaa myöskin. Ja ehkä pikkasen vähemmän vakavaa jollain lailla. Siitä, että mitä se on. Kunnioitusta osoitetaan tietenkin kaikkia niitä kohtaa, jotka yrittäjyyden polulle lähtevät. Mutta ehkä sitten voisi tehdä vähän vähemmän hurjaa sitten itse tarinasta, joka sylivälänä. Mä kans kun olen nähnyt sen tavallaan vastakkaisen esimerkin Filadelfiassa asuessa, niin oli mun lapsi, josta silloin huolehdin, oli 9-vuotias ja kävi tämmöistä yksityistä alakoulua siellä paikallisesti. Ja hänellä 9-vuotiaana oli 3 eri yritysideaa ja hän teki koruja ja myi mehua pihalla. Ja siellä on niin kuin se, että kaikki yrittää ja kaikki auttaa toisiaan ja kannustaa siihen, niin kuin, että se oli ihan erilainen se mielikuva yrittäjyydestä, mistä sitten taas palaan omaan alakoulu- ja yläkouluaikaan. Et toki meillä kävi puhujia, jotka oli usein jotain huippu-urheilijoita. Mä en tiedä, onko teillä ollut vastaavallaista kokemusta muilla, jolloin tämmöinen tavallinen lapsi siinä silloin ja nykyään niin kuin aikuinen ei pystynyt löytämään samaistumispintaa. Musta ei olisi ikinä tullut huippujääkiekkoilijaa tai vuorikiipeilijää, koska sitä mä pelkäsin. Se oli oikeasti, että jos siinä epäonnistuu, kuolee. Mutta yrittäjyydessä ei kuitenkaan välttämättä kuole. Niin. Ja niin näkisin, että ihan ja jos joku kuuntelee, jolla pystyy joku, joka voi vaikuttaa tällaisen asian, niin kouluihin ehdottomasti ihmisiä, niin kuin inspiroivia yrittäjiä, tarinoita ja myös sitä niin kuin avoimia, rehellisiä tarinoita siitä, että joo, siellä mokataan, mutta sitten niin kuin sieltä noustaan ja se on ihan ok, se on elämää. Sitten mä palaisin vielä ihan hetkeksi tähän ihmisten asenteisiin teitä kohtaan. Kun te kerrotte, että te olette yrittäjiä, tai vaikka joogayrittäjä, Maajussi. Maajussi on ehkä vähän vakiintunut ammattinimike kuitenkin, että ihmiset tunnistaa, että mitä tämmöinen henkilön tekee työkseen. Miten teille niin kuin reagoidaan siihen, kun te kerrotte olevanne yrittäjä? Onko ne, että vau, että, vai onko se jonkin muunlaista se reagointi? Että mitä te koette, että yhteisö vastaa teille, kun te kerrotte omasta ammatistanne? Onko se ammatti edes? Onko se elämäntapa? Joo. No, aika monet ei varmasti usko, kun mä alussa kertoo, että olen lammastuottaja, mutta en mä koskaan muistaa niin kuin huonon vastaanottaminen kenestä sitä syystä. Enemmän kyllä tällaista niin kuin, vau, että onko semmoisia olemassa, mikäli arka harvin on. mutta kyllä mulla on sitä näkemys, että Suomessa on niin kuin siinä mielessä hyvä ilmapiiri, että ei kukaan tuomitse lammastuottaja, ei varmastikaan sipulin kasvattajan. Ei. Ei. Joo, kyllä se on niin, että ei tuomita. Itse olen kokenut just sitä, että niin kuin tuttavat ystävät tai ventovieraille, kun kertoo, että on sipulinviljelijä, ja Maajussi, niin kyllä enemmän se on semmoista niin kuin vau, että hieno juttu ja näin, että niin kuin pelkkää positiivista periaatteessa on tullut ja sitten, että miten sä niin kuin pärjäät yrittäjänä ja eikö maanviljelijällä mene tosi huonosti, koska ehkä sitä myös niin kuin aika paljon mediassa kuulee ja osalla menee paremmin ja osalla sitten vähän vielä paremmin, mutta se, että niin kuin se ehkä se kahden keskinen kohtaaminen on semmoinen tosi henkilökohtainen. Siinä kohtaa niin kuin annetaan aina ymmärtää, että kaikki on hyvin, mutta sitten mitä sitten puhutaan esimerkiksi kotona sitten, niin se on eri asia. Vähän sama kuin, että kun ihminen menee kauppaan ja häneltä kysytään, että haluatko ostaa suomalaista ruokaa, niin kaikki vastaa, että ostan pelkästään suomalaista ja sitten kaupasta ulos tullessa huomataan, että siellä onkin sitten jotain muutakin kauppakassia. Se on ihan ok, mutta niin kuin se, että niin kuin siinä
ihmisetkin niin kuin saattaa tehdä toisin kuin sanovat. Mm. Eli meillä on tavallaan tämmöinen dikotomia, joka me nähdään siinä, että meillä on se lähipiiri ja ehkä ympäristö, joka tukee teitä yksilöinä. Mutta näette kuitenkin, että Suomessa on aika paljon petrattavaa sitten tähän niin kuin yrittäjyysasenteeseen liittyen, onko ymmärtänyt tätä niin kuin keskustelua siltä osin. Sä selvästi haluat kommentoida, Kristoffer. No, kun mulla on ehkä sitä näkökulmaa. Voi olla, että tämä on nyt vähän eri kuin mitä on tullut, mutta mulla on kyllä semmoinen fiilis, että Suomessa on hyvä olla yrittäjä ja suomalaiset haluaa ostaa suomalaiset palvelut ja niin poispäin. Niin totta kai on huonoja esimerkkejäkin, mutta aika paljon on kyllä itse yrittäjästä kiinni. Se on, joo. Kasataan näille nuorille vähän lisää paineita. Että tervetuloa yrittäjäksi, mutta vain jos olet tosi hyvä yrittäjä. Eikö me sille linjalle lähdetään ikään kuin eteenpäin? Mä oikeastaan haluaisin vielä kysyä tähän liittyen. Me ollaan puhuttu tässä vähän toimeentulosta, yhteisöstä, kaikennäköistä muistakin tästä pelkoasioista vähän. Oletteko te harkinnut oman yrittäjyysuoran aikana esimerkiksi? Henriikalla oli kokemusta yhteistyökumppanista, jonka kanssa on tehty töitä. Onko teillä muuten ollut tämmöistä ikään kuin esimerkiksi osuustoiminnallista tai muuta ajatusta sen vastuun ja niin kuin sen jakamiseen? Vai minkälaiseen suuntaan? Kovetteko te se, että se voisi olla tapa lieventää sitä pelkoa ensimmäisen yrityksen aloittamisesta, jos ei sitä tekisikään yksi? Mä voin alkaa, jos saa. Mulla on mun tilalla hyvä koneyhteistyö toisen maanviljelijän kanssa ja se on kyllä se, mikä pelastaa mut. Esimerkiksi tänään. Mä toivon, että puimuri alkaa tai käynnistää kello 12 tänään ja mä oon Turussa ja on 4 tuntia matkaa Mustasaareen, niin minä en ole Mustasaarella kello 12 tänään, mutta toivottavasti puimuri kulkee, kun kollega alkaa ja sitten kun me ollaan valmiina mun pellolla, niin jatkamme hänen pellolla. Se vastaus meidän yksin pärjäämisen kulttuuriin myöskin vähän, että me usein ajatellaan vähän niitä sankaritarinoita yrittäjistä, mutta pitäisikö meidän kertoa enemmän yrittäjien välisestä yhteistyöstä itse asiassa? Olisiko se meidän niin kuin yksi vastaus tämän päivän pelkokysymyksiin? No ihan ehdottomasti on ja niin kuin se on ihan elinehto mun mielestä, ainakin riippuen varmaan vähän mitä tekee ja onko ne koneet, jotka siellä vastaa vai mitä ihmettä, mutta niin kuin kyllä se on mullekin, että kun mä juttuja, kursseja, joogafestaria on suunnitellut muun muassa Turkuun, niin se, että on ihmisiä, jotka pystyy vaikka hyppää mun paikalle, jos mä sairastun tai on muuten kykenemätön menemään vetämään sitä tuntia, että ne tuttavuudet siinä mielessä ja ystävyydetkin toisaalta on tosi tärkeitä. Mm. Joka tapauksessa jollain lailla meidän pitää saada eteenpäin meidän yrittäjyyskulttuuria, koska yrittäjyys on meillä hyvin periytyvä tapa hankkia elantoa. Keskimäärin meillä on joku esimerkki, jonka kautta me saadaan. Meillä on yrittäjyyskasvatuksen kautta tehty tosi hyvää työtä Suomessa sen eteen, että saataisiin vähän muitakin tähän, mutta edelleen trendi on vahvasti siihen, että yrittäjien lapset yrittäjinä jatkaa tai yrittäjien lähipiiri jatkaa yrittäjinä. Ja muille sitten rupeaa olemaan jo vähän isompi kynnys tehdä tätä hommaa. Pitäisikö meidän tehdä jotain muutakin kuin peräänkuuluttaa koulutusta aiheen ympäriltä? Paikka heitetään tähän nyt esimerkkinä se, että pitäisikö meidän tehdä jotain radikaalia hallinnollista uudistusta, vaikka antaa kaikille syntymässä Y-tunnukset tai muuten lähteä avaamaan sitä yrittäjyyden maailmaa. Miten me tehdään kaikista suomalaisista henkisesti yrittäjiä? Nyt mennään vähän politiikan puolelle, niin aloitetaan Kristofferista. No mä en tiedä. Ainakin Pohjanmaalla lapset paljon myy tällaisia joululehtejä ja sitten myöskään kaikki varmasti koko Suomessa kaikki eri jalkapallojoukkueet ja tällaista myy vessapaperit ja talouspaperit ja tällaista, niin kyllä se mun mielestä on aika hyvä alku yrittäjyydelle. Se, että sä myyt jotain jollekin niin, että päästät jostain. Totta kai ei voi vaatia, että kaikki lähtisi myymään vessapapereita ja niin poispäin, mutta kyllä mun mielestä meillä on syytä kannustaa semmoista toimintaa. Ja minä ainakin niin kun aikuisena aina ostan, jos joku myy, vaikka meillä olisi vessapapereita kuinka paljon, niin jos lapsi tulee ja myy vessapaperi, niin kyllä ostan. Mm. Mm.
Ja meillä on kuitenkin turvallinen yhteiskunta käydä myymässä vessapaperia, että ehkä meillä nyt sitten sitä tuotetaan toivottavasti Suomessa jatkossakin, niin päästään sellaiseen tilanteeseen, että saadaan myytävää. Eli meillä on lasten kasvatuksessa käytännössä tämmöinen seuratyhteistyö, joka toimii siellä taustalla, joka edesauttaa tällaista. Okei, se on tosi vahva keino. Suorat kokemukset yrittäjyydestä. Meillä on 4H:lla kevyt yrittäjyysmahdollisuuksia. Tämän tyyppisiä toimintaa varmaan tarvitaan lapsille, mutta fakta nyt vähän on se homma, että pelkkä koulutus ei vastaa meidän yrittäjyksien tarpeeseen EU-tasolla. Ei mitenkään. Se kysymys ei koske pelkästään tätä hetkeä ja tulevaisuutta, vaan meidän pitäisi saada myös ehkä muutettua jotain jo tässä meidän ilmapiirissä nyt koko EU-alueella. Me ikäännytään maanosana. Ja silloin se tarkoittaa, että meidän pitää kaikkien löytää muunlaisiakin ratkaisuja kuin se, että me puhutaan aina koulutuksesta ja tulevista sukupolvista, joka hoitaa tätä hommaa. Tero heitti tuossa jo aikaisemmin hyviä siitä, että meidän pitää yhteisönä pystyä paremmin tekemään tämän asian ympärillä, mutta onko sulla jotain muita konkreettisia keinoja kunnanhallintoon tai muuhun liittyen, jonka haluaisit nostaa tässä sen, mikä voisi edesauttaa yrittäjäksi päätymistä tai ainakin osa-aikaiseksi kokeilijaksi päätymistä? No varmaan ensin kommentoin nopeasti sen, että kaikkien suomalaisten varmaan ei tarvitse olla yrittäjiä, eikä siinä ei ole, se on kiva idea ja sosiaaliturvatunnus riittää mun mielestä, että ei kaikki tarvitse Y-tunnusta, mutta niin se, että miten sitä niin kuin konkreettisesti saataisiin sitä yrittäjyyttä lisättyä, varsinkin kun mainitsit, että nämä ikäpolvet tavallaan niin kuin vanhenee vähitellen ja yrittäjien keski-ikä nousee koko aika, niin siinä on varmaan niin kuin varsinkin niiden yritysten, jos et sä perusta siis ihan niin kuin step by step niin kuin alusta, niin silloinhan se yrittäjyksi lähteminen on tavallaan helppoa, mutta jos sulla on vaikka nyt sitten jossain päin Suomea yritys ja sä haluaisit myydä sen jollekin niin kuin perheen ulkopuoliselle taholle, niin se, että, niin kuin, että miten sä saat siitä ne omat rahat pois, se, että sä saat siitä jonkun kunnon korvauksen ja sitten toisaalta niin, että se uusi yrittäjä, olkoon se nuori tai vanha, että sen ei joudu ottaa niin paljon velkaa, että sillä menee 20 vuotta sen yrityksen lainan maksamiseen ennen kuin se pääsee kunnolla tienaamaan, niin sitten siihen tulee niin kuin tämä rahapuoli plus sitten vielä se, että meidän hyvinvointiyhteiskuntaa tietyllä tavalla yrittäjän näkökulmasta ehkä vähän verotetaan paikotellen aika rankasti ja tavallaan niin kuin se itse yrittäjä, niin se verosuunnittelu on tosi tärkeä osa sitä ja sitten tämmöisessä yrityksen myyntitilanteessa niin se korostuu edelleen, että onko siellä niin kuin prosenttiyksikkö enemmän tai vähemmän valtiolle maksettavaa veroa, niin se on niin kuin, ne on isoja summia sitten, kun puhutaan vähänkään isomman yrityksen myynnistä. Et ehkä niin kuin tuonne verottajan puolelle ja hallinnollisen puolelle, niin sitä voitaisiin miettiä, että olisiko se yrityksen myyminen helpompaa tai kevyempää, niin se voisi olla ihan varteenotettava vaihtoehto. Ja varmaan niin kuin se, että koulutusta tarvitaan lisää ehdottomasti siihen, tai ei koulutusta, vaan semmoista niin kuin yrittäjyystutuksi. Että se, että niin kuin mitä Henriikka tässä mainitsi, että Philadelphiassa 9-vuotias tyttö pyörittää 3 yritystä, niin En muista muuta kuin, että Pohjanmaalla on semmoisia lapsia, jotka pyörittää sen ikäisenä yhtä yritystä. Ja täällä Varsinais-Suomessa ne on tosi harvassa ne lapset. Et ehkä jotenkin sitä pitäisi vaan saada lisää sitä. Niitä lapsia. Valtavia määriä lapsia Pohjanmaalla, jotka... Ehkä nyt puhuin sivusuun, mutta tarkoitin sitä, että yritetään saada niitä nuoria lapsia innostumaan siitä, että voi tehdä jotain ihan niin kuin muuta kuin äiti ja isä tekee esimerkiksi. Aivan. Ja siinähän varmasti tulee valtavan tärkeäseen kokemukseen se, että kuinka me avataan meidän yrityksiä, kuinka sinne pääsee sisälle, kuinka pääsee tekemään myös kesätöitä. Nythän meillä on lainsäädännöllä ruvettu puuttuun aika rankasti lasten kesätöihin. Mä olin tosi yllättynyt, kun juttelin tässä serkun lasten kanssa, ja hehän ei saa tehdä mitään. Ikärajat on aika tiukkoja, ja se, mitä on niin kuin turvalliseksi katsotaan työksi, niin on aika paljon
vähempää kuin se, mitä itse on aikoinaan saanut tehdä 13-vuotiaana, 14-vuotiaana. Eikö nämä kaksi vähän ristiriikkäistä kehityssuuntaa, että me halutaan, että ihmiset oppii aikaisin tekemään töitä, kannustetaan yrittäjyyteen. Yrittäjänä sä saisit nuorena tehdä näitä asioita. Et onko se itse asiassa meidän ratkaisu myöskin tähän nuorisotyöttömyyskysymykseen, että me ohjataan heitä kohti yrittäjyyttä, annetaan kaikki vastuu heille? Toimiiko tämä kuvio niin? Henkilökohtaisesti voin tässä niin kuin semisti vaan olla sitä mieltä, että ehkä me ollaan menty vähän liian pitkälle siihen, että mitä meidän nuoret saa tehdä. Ollaanko me menty liian pitkälle siinä teululla? Mistä me saadaan niitä tekijöitä, jos he ei saa harjoitella työn tekemistä? Kyllä ne on ollut ihan elintärkeitä ne kokemukset, että on 14- ja 13-vuotiaana saanut olla jossain vanhainkodissa niin kuin kuukauden kesäduunissa. Näkee niin kuin jostain lähtee liikenteeseen, että näkisin, että sitä kyllä pitää ehdottomasti edistää, että noin nälkäiset lapsukaiset ja nuoret saa tehdä ja käyttää sitä energiaansa niin kuin johonkin, mitä ne haluaa. Ja toisaalta saa siitä myös jonkinlaisen niin kuin palkkion, ettei se ole vaan, että sä saat sinne CVC-merkinä vaan, että ne vois kokea itsensä arvokkaaksi tehdessään sitä jotain, vaikka se olisi se pieni tehtävä siellä. No. Olen ihan varma, että joka ikinen meistä täällä lavalla on pienestä tehnyt töitä ja olen myöskin varma, että me ollaan sitä mieltä, että on tärkeää, että nuoret päästävät jonkin verran töihin, jos se sitten on tilalla tai toiseen paikaan tai ja esimerkkejä on paljon ja monta. Mun pitää myöntää, että jos tarkoitus oli, että emme puhutaan politiikasta, niin emme lähde siihen. Mutta tämä on tärkeä pointti, mikäli varmasti niin kun kuulijat ja meitä ja muut saa katsoa, että miten me saadaan niin kun lainsäännöt näin, että nuoret alle 15-vuotiaat pääsis jonkin verran töihin laillisesti, koska se ei-laillinen työ on myös aika huono, mikäli varmasti tehdään aika paljon nyt. Olen ihan varma, että 13-vuotilaiset tekee töitä juuri nyt. Ei ehkä nyt on koulut alkavat, mutta kesällä. Tässä mennään. Mä voin kertoa nopeasti vielä yhden kokemuksen Islannista, jossa opetetaan nuoria tekemään töitä. Olen itse käynyt kymppiluokan Islannissa. Siellä keskiviikkosin jokainen kymppiluokkalainen pääsi työharjoitteluun joka keskiviikko koko vuoden läpi, tutustuen samalla kaikkiin oman kylän yrityksiin, kaikkiin henkilöihin, erilaisiin työtehtäviin. Ja mä itse koin, että meidän joku TET-viikot on aika peanuts siihen nähden, että mitä siellä oikeasti pääsee arjesta lähtien tekemään mukana. Okei. Meillä rupeaa aika kohta loppumaan kesken, mutta nyt mä voin antaa tähän vielä nopeat kommentit teiltä siitä, että mikä olisi teidän mielestä se kaikkein tärkein asia, jos me halutaan opettaa koko Suomea tekemään töitä. Ehkä vähän ennemmin, en vähemmän, mutta mielekkäämpää työtä, vaan mahdollisesti myöskin oman polun näköistä työtä yrittäjyyteen kiinni jollain tavalla. Verotusta on mainittu aikaisemmin, yritysten siirtämistä. Me tiedetään, että se on tärkeä polku. Meillä on periytyvää yrittäjyyttä, mutta meillä on myös selkeästi yrittäjyyspolku on se, että ostetaan olemassa yritys ja jatketaan sitä. Se on selkeä, helppo, valmis asiakaskunta ja siitä varmasti halutaan pitää kynsin ja hampain kiinni. Eikö vaan? Onko joku muu, minkä haluatte vielä koulutuksen lisäksi nostaa tähän? Y-tunnus teilattiin, ok. Mutta joku muu, millä pystyttäisiin kannustamaan yrittäjyyteen? No jos ei saa mainita koulutusta, mikäli on tärkeä, niin nostan ehkä aika sensitiivinen kysymys, eli perhe. Koska kyllä monessa perheessä on näin, että lapset ei oikeasti tekee niin paljon. Näin se vain valitettavasti on. Niin kyllä se niin kuin työkyky, kyllä se alkaa kotioloista. Näin se vaan on. Mulla ei ole hyvää ratkaisu tähän, mutta näin se vaan on ja toivottavasti tulevaisuudessa on enemmän niin kuin työkykyisiä nuoria sekä koulusta että kodista. Kiitos. Nyt lopetetaan siihen, meillä rupeaa aika loppuun, mutta mä haluaisin vielä tähän loppuun sanoa tämän asian, mistä me jo aikaisemminkin tässä keskusteltiin vähän, ja se oli se, että pitää päästä aikaisin tekemään töitä,
pitää päästä kokeilemaan erilaisia yrittäjyyden muotoja. Ja ennen kuin me voidaan puhua itsestämme minkäänlaisen yrittäjyyskasvatuksen edelläkäyntimaana tai mallina muille EU-maille, niin meidän pitää ehkä tehdä tästä yrittäjyydestä vähän semmoista demystifioitua. Sen ei tarvitse olla niin pelottavaa ja suurta ja ihmeellistä. Saa tehdä kokeiluja, saa epäonnistua. Se ei myöskään saa näyttäytyä ammatinvalintakysymyksenä mun mielestä. Yrittäjyyden ei saa olla osa sillä maailmaa, jossa me ajatellaan, että se on jonkinlaista kuristumiskehitystä, pätkätyömallia, freelanceriutta, vaan sen pitäisi olla parhaimmillaan juuri tällainen polku luovuuteen ja mahdollisuuteen toteuttaa unelmia jollain lailla. Silloinhan me oltaisiin päästy yrittäjyyskasvatuksen, yrittäjyysyhteiskuntana meidän malliin maailmaan ja malliesimerkkiin Euroopassa. Yrittäjyyden pitäisi ehkä olla meille aika normaalia. Mm-hmm. Ja sitten vielä lopuksi haluaisin kiittää meidän panelisteja. Ette ole panelisteja, meillä on keskustelutuokiohan meillä tässä on ollut enemmän kuin paneeli, eikö vaan? Ollaan puhuttu yrittäjyydestä ja sen realiteeteista. Minulla on sellainen olo, että ollaan aika lähellä sitä nuorten odotuksia ja pelkoja ja sitä, mitä teidän todellinen elämänne lopulta sitten näyttäytyy täällä näin. Kiitos, että olette tulleet paikalle ja kiitos, että tiedän, että puintien keskeltä olette hypänneet tänne lauteille ja omien arjen keskeltä tulleet paikalle. Kiitos. Kiitos.